Nyt sekin. Kripeä jopa tein. Paljon pääs Timsu vielä. Yeah. It's very, very good. Ja vielä tos vientsi, vaikka sinne vientsi on viisi pari ideaa. On se nalkimais go with 200 sabi. Tää buus tuo, täs buus nikas, what the fuck. Sen piies on pestam 200 buus. Nu redzēs, pēc dabūs 110. Cēr, tad jau tev būs ļoti labi subi. Subscriber labi aktīvi. But very good. Kroč, paldies pa 100 sabiem. Un, vai.